Moikka ja tervetuloa taas uuteen videoon. Tänään mä oon täällä erikoisvideon parissa. Mulla on tää Tuomas Hyytiäinen mukana. Moro. Kierroksella tultiin tänne sun kotirannalle. Kyllä. Keinukallio. Mä en oo ikinä käynyt täällä tässä pari kertaa. Mä oon ehkä muutaman kerran. Mä uskon, että pystyt tänään näyttää hyvin sulle, mitä tää kuuluu pelaa. Eikä lähetä suoraan aikalle päälle. Yes. Kumpi aloittaa? Sä voit aloittaa. Tempi. Vieras aloittaa. Noni. Tää on vähän pitkä. Mulla kyllä katkes nauhoittaa heti aloitus. Oh no. Päivä aika pore. Tää voi aina olla vähän huonolla. Näyttää ainakin hyvältä. Joo. Hyvä. Hienoa. Tästä on sekan väylän pörö. Hyvä. Yes. Nosto tupla. Jep. Hieno heitto. Tää on liian leveä. Vähän jäi vielä tehtävää, mutta kyllä siitä voi vielä pelastaa. No mut osuu tuohon väliin. Ei paha. Joo. Paari seivi, pistä sisään. Oi! Hyvän näköinen runi. Ei! Hei! Ois saanut jäädä. Joo, välillä tulla. Jep. Täällä on Robin mukana. Ei. Tutu. Läpi. Aika hyvin meni läpi. No, nää mutaset kiipelit vähän jännittää. Niin. Tulee. Tulee. Joo. Se oli ihan hyvä. Tuomaksella scramble-puuhia. Mä tiltti kädessä melkein. Näyttäis oleva. Suoraan puuhu. Aika hyvä kikki sille. Jep. Hyvä oli. On treenattu, hyvä putti. Yeah. On se kova puttaamaan kyllä. Vähän niinku Holy Oneita ensimmäinen puu. Jep. Kumpi me otetaan? Ota se holari mieluummin. Se näkyy yläruota. Ei oikein kumpika. On se putille. Ihan hyvä kuksi. Juu. Tarpeeksi huono, että se oli hyvä. Niin. No se. Sitten sieltä osuu vasemmalle. Joo. Se on hyvä. Veidi. Juu. Mihin mä? Thank you.
Se vois olla. Joo. Se oli oikein hyvä. Hieno. Tänne. Läpi. Oliko hyvä? Siinä ja siinä. No se. Näyttää hyvältä. Se ootte ihan vierekkäin. Jep. Hyvä. Luxlingillä. Joo. Ai. Lähellä. Arolla. Ja. Siellä on Outti. Menikö? Ei tainnut ihan mennä. Taisi mennä. Melkein korin ja sitten. Olisiko se? Ei. Ui, lähellä. Melkein sisään ja rolla saottiin tässä nyt. Pitkä putti. Yes! Let's go, me tarvittiin highlightteja tälle videolle. Niitä me saatiin. Läpi. No. Joo. Sinne sitten. Ei ollut hirveen hyvä heitto, mutta tää mielestä jäi pikku kättä. Aika tyylikäs. Noni. Tyylikäs heitto. Vain millissä. Vain millissä. Vai sanois. Ui ui. Ihan hyvä runi. Robinilla pöröltti. Hyvä. Nyt päästään hienolle seiskaväylälle. Pilli suora. Paljon sitä on? 150. 150. Aika helppo perä. Oho, tästä on osu. Näitten trouinen mestari tuli tosta noin A3:lla sellainen forehysse tonne keskelle pönttöä. Hieno haitto. Pistä perässä. Ja mä laitan perässä forehysse. Mä laitan kans sen jälkeen. Ai ai, no hyvä lähäri. Puu vähän tiellä. Kamera selässä. Yes. Hyvä heitto. Hyvä. Oh, hyvä oli. Osuit väliin. Ai vähän kääntää yli. Vähän liikaa, mutta
Jäi oppia se. Oppia rolli. Putille. Solidi. Vähän liikaa hysseä. Itse et liitä pitää. Oi oi. Oi oi. Hyvä oli. Jäi siihen. Jees, hyvä. Tällä kannattaa vaan tonne kalliolle yrittää heittää suoraan sieltä tonne. Niin. Joo. Mihin se meni? Aivan lopputulos varmaan. Vähän jäi lyhyeksi, mutta kokeillaan vähän kikkaa. Jep. Kyllä tosta joku käppi on. Hyvän näköjä. Täällä on korkea. Ei paha. Joo. Sieltä nyt pitäis pikku fore laittaa tonne kautaaks. Mimmonen on OP Disc Golfin fore? Oi oi. No. Ei se mitään. Muistakaa, että aina ei voi onnistua, mutta eteenpäin mennä. Hyvä oli. Joo. Joo, kun voi löydä itseäni pois täältä. 20 metriä matkaa. Nyt oli hyvä. Jees, hieno. Hyvä. Kamera selässä osa 80. Tähän. Tähtäänkö siihen? Oi se, se laskettiin. Se laskettiin. Meikaus on suoraan siihen linkkiin. Olis tää on pitkä. 130. 28 olisiko? Joo. Joo. Toinen se kakkonen tälle päivällä. On kova. Vähän alkaa olemaan mutasta keinarissa. Ei välttämättä oo ihan paras tällä kelillä. Ei se haittaa meitä. Me ollaan kovia ukkoja, eiks vaan? Jes. Sadekkaan ei meitä haittaa ollenkaan. Jop. Ja pörä paikon. Oh no. Ikävä OB. Mut ei se mitä. Seuraava heitto on aina tärkeämpi kuin mennyt. Sieltä lähti äkänen heitä. Se on ihan keskellä väylä. Täydellinen. Morjesta. Toi on kiveä arvoinen suoritus. Heitto näytti hyvältä. Mä ajateltiin, että se on täällä keskellä väylä, mutta ikävä rolli vähän autin puolelta. Täällä on mies. Tuolla on lie. Lopputulos korissa. Hyvä oli. Hyvä avaus ja nyt pitäis sitten laittaa yhtä hyvä lähestymisen. Jep. Tuolla on kori joku 100-110.
Joo joo. Joo, hyvä. Putille. Putille. Joo. Ei. Ois se voinut catchata. Ois se voinut. Oli se kyllä huono putti. Good. Auttaa kyllä. Vähän hissukset tehty. Tuu loukkaantunut. Niin. On hyvä. Jees. Yeah. Hyvä on. Jees. Toi on make. Ai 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 ai, tuu takas. Tulee, tulee. Yes. Joo joo. Ei paha. Siellä on niin paljon nurtsia, että on tilaa mennä. Tässä on siellä tota mäntyy kohti ja sit siitä sellainen ylikäynti. Joo. Mis mennään? Nyt mä hävitin kiekon, mut kaaduiks sä? Joo. Ai ai. Oivan ois viisi euroa. Kokeillaan vähän. Alivakaan nopeella kiekolla kikkailla, niin saadaan se kotka. Jep. Matkaa vielä on. Flippaa vähän. Flippaa. Eitikö se just nuolikin? Eikään. No nyt ei tullut kotka. Tästä on aika helppo pyöräpaikka. Ei, ei, ei. Mä veikkaan, että mä en käynyt tuolla koriluona. Joo. Nätä. Vähän tiukko. Mene, mene. Joo, joo. Kätsiä, kätsiä. Joo. Ei, ei, ei. Jäikö? Taisi jäädä. Hyvä. Ui, lähellä. Aina vaan millissä. Ei oo ihan autis. Just siinä rajalla. No nyt meni. Kamera siellä Sport 10 varmaan. En ikinä missä. Joo joo. Tulee tulee. Ei haittaa ollenkaan. Ammattilaislinja. Joo joo. Joo joo. Se oli vähän paremman näköinen. Hieno. Se on millis. Se on pitkä. Ei, joo, ei meillä kyllä, lämmin päivä oo. Melkein pakkasta. Ihan jäässä näpit. Ei se mitään. Pääasiat on hauska. Tuloksella ei oo niin väliä aina. Hyttyslinkki, jos menee. Ei riitä, mutta mulla on kuva. Me. Ja korin, on, hieno heitto. Pilli tai pyörä. Kyllä, hyvä oli. Akki pääs rinkiin avauksella. Aikamoista. Tällä kertaa ei laittais kahvetti ohi korin. Hyvä. Ei missata. Hieno putti. Ei. Hyvä. Kamera selässä taas. Part 11 varmaan. Menee helposti. Pari väylää pitäis vielä selvitä. Kyllä on hyvä. Ohi siitä. Yes. No, okay, hyvä. Toimi. Vähän mentiin metsä. Ei se mitään. Tilatkaa Oivan kanavaa, niin sillä tulee parempi mieli.
keskellä väylä. Vähän on vielä matkaa korille, se on. Katsotaan näkyisikö se. Tuolla näkyy vähän oranssi. Par nelonen tosiaan tää väylä. Mutta tämä mies laittaa aika hyvän näköisen heiton. Hieno. Huh. Yes. On hyvä. Joo joo. Hyvä on. Yes. Tässä on tällainen pari puuta tiellä. Tuolla on kori. Upsikori. Ei paha, puteli. Oli se nyt aika kauan. Toinen menee aina. Taas tuli mulle tupla, ei niinku... Ei toimi. Mä oon plus 8. Yhdessä pelataan huonosti, niin se on aina kiva. Jep. Midarilla lähetään. Oi. Ihan millistiin. Paha kikki. Mataluus. Matala. Skippa. On urtsu. Ihan hyvä, ihan hyvä. Tänne ei selkeästi tota. Ei kannata joutua. Juu, ei. Onko hyvä? Putil. Aika pitkä putti. Jos tää menee sisään, niin kaikki, jotka katsoo tätä videoa, tilaa oiva kalva. Tilatkaa muutenkin. Ai! Hyvä haku. Tilatkaa silti. Tilatkaa silti. Hyvä haku oli. Niin, nyt on Iija. Jep. Millä heität? Blockbreaker 2. Maalikartti. Noniin. Vikas ei hidastella. Ei. Totakin mä heitän tuon rystyllä. Niin. Sen verran on näpit ja sit sattuu heittää. Silloin tietää, että on aika viile. Katsotaan vaikuttaako se syntymäpäiväsankari. Ei vaikuta. Hieno heitto. On hyvä. Kippi vähän. On hyvä. Hienoa. Veto on lähellä. Ikan paljon. Kori. Ui. Hieno heitto. Auttiin kun jouduttiin, niin nyt joutuu vähän kikkailla, jos haluu paarin vielä. Pakko ottaa pikkuris. Mene. Yes. Mahdollisesti. Ja toivottavasti päivä viimeinen putti. Jep. Mulla on tässä aika saman mittana. Ei! Sen verran huono grippi, että kaikki on mennyt nyt. Niin. Sulla olisi nyt chanssi suolaan. Jep. Tässä näin. Nyt on kymppi. Ja. Oh no. Ai, kummasti laittaa oikealta. Väki säläs. Mitä? Sekin vielä. Tänään ei oo ollut kyllä hyvä. Tänään ei ollut kyllä kenenkään. Hyvä. No niin, nyt saatiin kierros lopetettua ja ei ollut kyllä kummallakaan oikein. Se hyvä päivä niin sanotusti, mutta... Ei se, mutta se... Tää muistaa, että aina ei voi sujua. Niin. Tänään oli aika kylmä keli ja mutasta ja muutenkin, mutta hauskaa ja oli. Mullakin oli eka kerta täällä, niin otin varmaan joku 6 auttia. Kyllä, mutta pääsijät oli hauska. Jep.
Teikö siinä. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja mennään seuraavassa videossa. Se olisi moro. Moro.